Tervehdys rakkaat kanavan seurata, tervetuloa tämän videoarvion pariin pelistä nimeltä Firewatch. Firewatch on Camposanto nimisen pelitalon tuotos ja se on niin sanottu kävelysimulaattori pelimuoto, jota mä olen tässä nyt männä viikkona tämän vuoden alkuun suosinut, koska elämäntilanne on ollut sellainen, että tekee mieli pelata rauhallisia pelejä. Firewatch on indie-peli. Yksinkertainen peli, jossa on tarina, joka on yllättävän koskettava. Yritän pitää tämän arvion mahdollisimman spoilerivapaana. Ihan loppupäässä on ehkä yhden, mutta ei ikään suoraan kerro mitään tapahtumista yhden lauseen verran. Pahoittelut kuitenkin, jos jotain lipsahtaa, josta pakottaa mielensä, mutta pelihän on ilmestynyt jo jonkin aikaa sitten, ja joten se siitä. Ruvetaan keskustelemaan Firewatchista. Firewatchin tarina tai peli itse asiassa alkaa odottamattomalla tavalla. Mä en tiedä yhtään, että se alkaa sillä tavalla. Se kertoo tekstipohjaisena ruudulla tämän meidän päähahmon rakkaussuhteen taustaa. Siinäkin tulee pieniä valintoja, joita pitää tehdä. Eli vähän sellaista valitse oma seikkailusi. Näihin kysymyksiin vastataan ja samalla nähdään cutsceneja, että tämä kyseinen päähenkilömme Henry pakkaa kimpsut ja kampsut ja lähtee tällaiseen vartiotorniin metsän keskelle. Minkä takia? No, hänellä on vaimo ja vaimo on sairastunut dementiaan varhaisiän sellaiseen. Ja tämä alku oli aikamoinen koskettava myös itselle. En odottanut, että olisi ollut noin tunnepitoista meininkiä. Mutta se on selvää jo pelin alkuhetkellä, että Henry on unohtamassa tapahtumia ja sen takia palkkaa menee töihin tuollaiseen vartiotorniin. Vartiotornissa saa olla yksin, mutta onneksi keskustelukumppaniksi löytyy tästä päävartiokeskuksesta Delilah-niminen nainen. Värikäs tapaus, joka heti alkuhetkistä lähtien hurmaa pelaajan ja taitaa myös hurmata Henrynkin aika hyvin. Pelitehtävät on viattomia. Ihan pelin alussa lähdetään vaan selvittämään, että kuka siellä ampuu niitä ilotulitusraketteja. Nyt on vaarallista ja rupeaa tulipaloja tulemaan. Ja joutuu tekemään sitä metsävahtihommaa Henry siinä. Ja siinä samalla sitten juttelee Delilahin kanssa, kunnes asiat rupeaa menemään vähän oudoksi. Ja huomataankin, että nyt on jotain hämärää tekeillä, eikä metsä olekaan niin viaton kuin voisi olettaa. Ja eikä siellä ainakaan rauhaa saa samalla tavalla kuin Henry olisi halunnut, kun lähti pakoon omia ongelmiaan metsävartiotorniin. Firewatchin graafinen ilme on helvetin kaunis. Paikotellen tulee mieleen tuleva uusi Zelda Breath of the Wild. Ja se on värikäs, ihanan näköinen, lämpöinen ja huokuu tosi hyvää tunnelmaa, kun liikutaan siellä metsän siimeksessä ja näkyy näitä vaihtuvia kaikkia maisemia. Peli on paikotellen tosi kaunis, eikä tämä sarjakuvamainen graafinen ilme haittaa sitä, vaikka mä taisin niin ennakkoon luulla. Mua kiusasi silloin, kun jossain E3 siinä näytti niitä ekoja trailereita, kun näkyi ne Henryn kädet, kun ne näytti sellaisilta niin kuin Wreck-It Ralph-koomisilta Hulk-hanskoilta käytännössä. Mutta se jää sivuseikaksi, koska pääosaan totta kai tiivistyvä juoni nousee, mutta totta kai tätä tarinaa ja tätä peliä vie eteenpäin aivan ensimmäisen luokan 5 tähden arvoinen ääninäyttely. Mä olen pelannut monia pelejä. Mä en halua sanoa kuinka monia pelejä, mutta mä oon pelannut tosi monta peliä. Onko koskaan käynyt niin, että mä toivoisin, että hahmot rullat puhuisi enemmän? Mun on mahdotonta sanoa, että näin ei olisi käynyt, mutta mä en ainakaan muista, että näin olisi käynyt. Mä ihastuin niin paljon tähän ääninäyttelyyn siitä, mitä Henryn ja Delilahin kanssa tapahtuu ruudulla. Se niiden suhde syvenee, mutta se ei koskaan mene niin kuin yliromanttiseksi, se ei mene kuvottavaksi. Tässä yhdessä kohtaa vihjattiin jopa potentiaalisesta puhelinseksi kohtauksesta, mutta sekään ei niin ollut millään tavalla ylivietyä. Se oli vaan se, että niin, näin voi tapahtua. Niiden molempien luonne oli jotain niin aitoa, josti vertaista vaikka siihen kolattiin, joka pelasin läpi siihen ääninäyttelyyn, ne on kuin yö ja päivä. Tässä oli lämpöä, tässä oli koskettavuutta, tässä oli huumoria, kauhua ja jännitystä ja paniikkia pelkästään
pelkästään ääninäyttelyn takia. Tämä on äänettelyä parhaimmillaan, siis aivan huikeata settiä. No, ääninäyttelijät voi tsekkaa lopputekstissä, koska mä niiden näyttelyiden nimiä en muista, mutta tuota niin, kaikki propsit heille, he varmaan ovat saaneetkin niitä propsia tosi paljon tässä. Firewatch kuitenkin perinä suuri yleisö on sitä mieltä, että niin, peli lässähtää loppua kohden. Jengillä varmaan oli, koska uudet pelit on tänä päivänä muokannut odotukset siihen malliin, että tarina pitää olla jonkin verran lennokas, että se voi lähteä jonnekin. Loppupeleissä loppukäänne on aika maanläheinen. Ja musta tuntuu, että se on vieroksuttanut joitain pelaajia. Totuuden nimissä pitää sanoa, että niin, mä olin spoilaantunut tuosta loppuratkaisusta jo aiemmin, mutta mä en muistanut sitä enää tässä vaiheessa, että mikä se oli se loppuratkaisu. Mä vaan muistin sen, että niin se ei ollut sellainen, mitä voisi olettaa, että voisi tapahtua tällaisessa pelissä. Sen verran mä muistin, ja kun se loppuratkaisu tuli, mä olin silleen, että okei, se oli se juttu. Että niin, mä en ole hirveän pettynyt tuohon loppuratkaisuun. Hyväksyin sen, ja tota niin, tämä matka, jolla oltiin Firewatchin parissa, oli suurempi kuin se loppuratkaisu. Vähän niin kuin siinä Kolatissakin oli, että niin matka oli tosi hyvä, mutta loppupysäkkinä oli joku vitun itä-helsinkiläinen lähi, ja eihän siellä kukaan voi olla onnellinen. Firewatch oli kokemuksena, se oli kahden illan peli itselle. Moni pelasi sen yhdessä illassa läpi, mutta tota, mä en vaan jaksanut, koska olen valmis lapsen kanssa. Ja tota, mä oon siihen ollut kaikkiaan nyt tosi tyytyväinen. Maksanko mä tästäkin jotain 7,95 tästä pelistä, tuosta PlayStationin alesta nytten. Ja tuota, mun mielestä se oli kyllä niin kuin tosi hintansa arvoinen. Siihen hintaan ehdottomasti ostettava peli. Kauniit visuaaliset jutut, nokkela dialogi, joka herättää tunteita, tapahtumat, jotka on ihan viihdyttäviä. Niin tämä on hyvä kokonaisuus tästä paketista. Mä oon tosi pettynyt tällä hetkellä, että niin jälleen kerran tässä on esimerkki videopelistä, joka teki kaiken tosi hyvin. Mutta nyt mä oon vähän taas pettynyt, koska mä oon tehnyt videonkin siitä, että videopelit eivät kuulu valkokankaalle, niin nyt hänen jumakautta on siirtämässä Firewatchiakin valkokankaalle. Eihän ne voi tuoda sitä taas, niin tämä tarina, ei se voi taas toimia valkokankaalla tai elokuvan muodossa yhtään. Tämä, että loppupeleissä me ei nähdä Henryä kuin vähän, me ei nähdä Delilahia ollenkaan. Tällainen illuusio varmasti rikotaan elokuvissa. Ja tota niin, minkä takia tämä pitää tuoda valkokankaalle, kun tämä oli kokemuksena kuitenkin jo niin paljon voimakkaampi näin tällaisessa pelimuodossa. Meillä kaikilla on totta kai omat mielipiteemme siitä, että miltä Delilah näytti, ja totta kai mäkin olisin halunnut nähdä sen lopussa. Mutta nyt sattuma kautta, kun häntä ei nähdäkään, niin voimme kuvitella, että hän näyttää vaikka tältä. Firewatch-pelinä hieno. Parempi kuin odotin, en pettynyt ja pystyn suosittelemaan sitä rauhalliseen punaviinin katkuiseen iltaan. Kokekaa se. Se oli hyvä juttu. Tosi kiva peli. Se siitä. Siinä mun arvio. Nähdään ensi kerralla jonkun muun pelin arvion parissa tai sitten viimeistään tiistaina. Minä rakastan teitä.